Lämpimästi tervetuloa Bucket List Foodsin ensimmäisen jakson pari. Mun nimi on Ville ja tässä on Sami. Ja mulla on kaksi amatöörikokkia, jotka fiilistelee hyvää ruokaa ja juomaa. Kanava tullaan keskittymään mielenkiintoisten ruokien ja juomien maailmaan, tekniikoihin ja kulttuuriin ympärillä. Ja tänään me tehdään ensimmäisenä reseptinä karintastakot. Toi kerralla purkki. Seuraavaksi käydään läpi raaka-aineet. Ensimmäisenä meiltä löytyy masaharina jauhoja. Löytyy Hakaniemen Meksikokaupasta. Jos ei halua tehdä itse, niin voi käyttää myös valmiit maissitortilloja. Sitten meillä löytyy lihaa, possun kylkeä. Sitten meillä löytyy myös sittarista etsittyä silavaa. No, purkillinen tomatilloja. Ne ei ole tällä hetkellä sesongissa, niin joudutaan käyttämään näitä tölkkiversioita, mutta ne toimii erittäin hyvin. Yksi appelsiini, 3 tähtianista ja kanelitanko. Avokaado, sipuli ja hopeasipuli. Me löytyy jalapeno, lime, valkosipuli, nippu korianteria, vähän suolaa, ruokokidesokeria. Meillä on meksikolaisesta kokista Jarritos nimistä. Ja voi käyttää ihan normaalia kokista, mutta me nyt käytiin siellä meksikolaisessa kaupassa, niin käytetään tätä. Ja sitä löytyy sieltä. Löytyy myös Prismoista ja hyvin varustelusta ruokakaupoista. Sitten on mortteli, vedetään sillä kaikki mausteet yhteen. Siinä oli raaka-aineet ja sitten aletaan käsittelee silavaa. Silava kannattaa leikata aika pieniksi kuutioiksi, niin silloin se sulaa siellä kattilassa aika paljon nopeammin. Ja jos teillä on silava, missä on toi possun nahka mukana, niin kannattaa käyttää terävää veistä. Toi on aika jykevää tavaraa. Laittakaa pannu korkealle keskilämmölle ja lisätkää sen jälkeen silava pannulle. Siinä kohtaa, kun te huomaatte, että kaikki teidän silavat ei mahukaan pannulle, niin ottakaa kattila ja siirtäkää kaikki silavat sitten sinne kattilapuolelle. Silavan sulattamisessa kestää aika pitkään, niin kannattaa tehdä se heti ensimmäisenä. Lisätkää pikkusen vettä tuonne kattilaan, niin se nopeuttaa prosessia. Laittakaa kansi kiinni ja antakaa sen pari tuntia. Seuraavaksi siirrytään mausteseoksen tekoon. Käytetään tähtiä, niin se kanelitanko hetki aikaa pannulla, jonka jälkeen siirretään nämä mortteliin. Sitten vähän suolaa. Sitten mursketaan nämä ainekset keskenään. Murskaamisen jälkeen seos näyttää suunnilleen tältä. Sitten raastetaan vielä appelsiinin kuori mikropleinille mukaan. Tuollaisella pyörivällä liikkeellä saatte tosi näppärästi kuoren tosta noin irti. Lopuksi vielä mukaan ruokien sokeri ja sitten sekoitetaan kaikki kunnolla. Nopea välitsekki silavaa. Tunnin jälkeen näyttää about tältä. Ja sitten siirrytäänkin possun kyljen leikkaamiseen. Eli tää on noin kilon pala. Ja me leikattiin tää 8 osaa. Ja tässä kannattaa myöskin olla taas tosi terävä veitsi, koska toi nahkaosa on aika stydi. Eli tämmösiä biittejä. Possun kylkeä löytää tosiaan aika lailla kaikista hyvin varustelluista ruokakaupoista. Ja englanninkielisissä resepteissä usein puhutaan pork bellystä, mutta suomeksi tämä on tosiaan possun kylki. Siirretään lihat sitten takaisin tuohon lautaselle ja hierotaan se meidän karnitassuola tuohon lihan pintaan. Sitä voi laittaa ihan reilusti, mutta älkää laittako kaikkea. Meillä jäi sitä noin 170 grammaa yli, koska siitä tulee muuten sitten ihan törkeä suolasta. Kaadetaan meidän sulanut laardi
pois kattilasta. Tämä voi myös siivilöidä tosiaan pois tai sitten pitää kattilan kantta tolleen raollaan. Ja lopputuloksen pitäisi näyttää suunnilleen tältä. Seuraavaksi valmistellaan sipulit, eli yksi kokonainen sipuli ja 5 valkosipulin kynttäjä. Tuon sipulin voi leikata aika tolleen raffisti, sille ei ole niin väliä. Ja valkosipulit vaan littanaksi näin ja kuoret pois. Kattilan pohja oli jäänyt pikkusen rippeitä tuosta laadin sulatuksesta. Se ei haittaa mitään, lisää vaan luultavasti pikkusen makua. Ja lisätään nyt seuraavaksi noi lihat tonne kattilaan. Perään pistetään sipuli ja valkosipuli. Ja hämmennetään kaikki sit sekasin. Puristetaan joukkoon yksi appelsiini. Meillä on tämmönen puoliveriappelsiini, sen takia se on tämmönen punaisen värinen. Ja tää on tosiaan se sama appelsiini, mistä me raastettiin se kuori jo aikaisemmin sinne karnitassuolan sekaan. Lisätään kattilaan noin desin verran kokista. Lopuksi lisätään kattilaa sulatettu laardi ja pidetään huoli siitä, että noi lihat just ja just peittyy tuo kattilassa. Sitten laitetaan lihat uuniin, joka on noin 150 asteessa. Ja sitten kun ollaan saatu noi lihat tonne uuniin, niin voidaan siirtyä salsa verden pariin. Eli täältä löytyy 5 tomatioa, nippu korianteria, 3 valkosipulin kynttä, puolikas hopeasipuli, 1 avokaado ja yhden limen mehu. Ja nämä laitetaan tosiaan kaikki tonne blenderiin, joten ei tarvi liikaa huolehtia siitä, miten nämä leikkaa. Ja viimeisenä lisätään 2 jalapeenoa. Nämä tulee myöskin ihan siementen kanssa. Jos tykkää vielä tulisemmasta, niin voi lisää vielä enemmänkin jalapeenoja. Ja valmiin salsa verran pitäisi näyttää about tältä, eli voi vetää blenderissä tosiaan ihan sileeksi tän. Liha on ollut meillä nyt uunissa semmonen 2,5 tuntia ja katsotaan tässä vaiheessa, miltä se lihan koostumus vaikuttaa. Eli otetaan metallinen tikku ja tungetaan se siitä lihasta läpi ja sen pitää mennä sille kohtuu rennosti siitä, ettei tarvitse ihan väkisin survoa. Sitten pistetään liha takas uuniin 180 asteeseen ilman kantta. Pikkuhiljaa lihan pinta rupeaa näyttää oikealta, tommoset kullanruskealta. Ja näin, tunnin jälkeen liha rupeaa näyttää tältä. Ja tuoksu on kans aika sanankuvamattoman hyvä. Eli tommonen kullanruskea näyttää ehkä jostain nurkista pikkusen palaneelta, mutta se on just se mitä haetaan. Pilkotaan takojen päälle Eska pesee. Tästä ei tehty reseptiä tällä kertaa videolle, mutta se löytyy suoraan deskistä. Sitten otetaan tämmönen punainen kori. Jos käytte lautasta tai muuta, niin kattokaa, että se lautanen on lämmin. Tänään me löytyy tämmönen hyvin street food henkinen kori, joten tällä mennään. Sitten vaan tortillat sisään. Ai. Tätä hetkeä on odotettu. Voi olla, että maistettiin muutama biitti ennen kuin saatiin lihat takon päälle. Saattaa olla, joo. Ja näin päästään lihan leikkaamisen pariin. Eli tässä on tärkeää jättää tosiaan toi nahka mukaan. Se tuo ihan loistavaa makua sekä tekstuuria tuohon lopputakoon. Ja te kaikki showmiehet ja naiset, joilta löytyy machete-veitsi himasta, niin nyt olisi aika kaivaa se takataskusta esiin. Meiltä ei tosiaan ainakaan vielä löytynyt machete-veistä, mutta saattaa olla, että tämän jälkeen päätyy ostoslistalle. Ja sitten kun liha on leikattu, niin olisi aika kaivaa taas tämä punainen kori esiin ja alkaa rakentaa takoja.
Ja työjärjestys takojen kanssa on tosiaan seuraava. Eli ensimmäisenä liha sisään. Laitetaan molempiin semmonen reilu, noin 100 grammaa lihaa. Sitten vähän eskapesee seuraavaksi. Ja sitten oikein hyvät töötit, salsa verde. Ei tarvi olla varovainen, sen kanssa maistuu ihan äärettömän hyvältä. Hopea sipulit ja korianterit vielä niskaan. Ja sitten ei enää puutu muuta kuin limet ja homma on ready. Eli tänään tehtiin karniittastakot. Seuraavaksi päästään nyt maistamaan. Johtui vähän täydet. Niistä tuli vähän joo. Liha on kyllä 5/5. Kyllä näitä kannattaa himasta testaa. Ehdoton suositus. Kova setti. Tää onko aika hyvä? On. Annas mulle vähän. Tää on kyllä aika kiva sitkeä taas. Siis nahka täydellisen koostumuksen. Mut se toi liha vois syödä vaan tolleen niinku